Katoppas tätä. Mitäpä se Pekka täällä huutelee? Oispa kiva matto. Tuntuu hyvältä ihoa vasten. Asian ei tietenkään minulle kuulu, mutta Pekka, tuo on musta. Me etsimme valkoista kangasta. Aina sitä samaa valkoista. Tulla on hirveästi likapyykkilöitäkin. Mutta Pekka, perinne on tärkeää. Liikkeen perinne ja perinteitä pitää kunnioittaa. Mutta eikö tämmönen musta väri olisi paljon pelottavampikin? Ihan tuli kylmät värjeet itsellekin. Eikä kukaan niin eikä tunnista meitä, kun se ei tosta tämmönen vielä pimmeessä. Asiahan ei minulle mitenkään kuulu. Mutta mitä hyötyä siitä olisi, jos kukaan ei näkisi meitä? Yhtä hyvin oltaisiin voitu jäädä kerhohuoneelle katselemaan näköradiota. Niin, mutta tämä valkoinen piellä me ollaan aina niin kuin eläkäisiä lumiukkoja. Pekka, se nyt vaan on niin. Emme me voi mustaan pukeutua, jos tämä koko meidän juttu perustuu valkoisen rodun paremmuuteen. No mutta entäpä tämä? Eikö olisi aika pirtee, ei oltaisi aina niin yksitoikkoisia? Asian hän tietenkään minulle kuulu, mutta Pekka, se on pilkullinen kangas. Tyttökö sinä olet? Kato. No olisin tässä sitä, mikähän on sitä vertauskuvallisuutta. Pekka, mitä sinä höliset? No katoppa tässä, valkoinen valtuu mustalta alloa voi enempi ja enempi koko ajan. Jos sinä tuo kaavun laittaisit päälle, sinä näyttäisit aivan kangaspuiden väliin tipahtaneelta talonmies pikkaraiselta. No entäpä tämä? Tässä lukkoa ainakin, että Winlayson. Sehän on rehti suomalainen merkki, vaikka siinä on niin ähvä. Ja suomalaisuuttahan tämä meidän liike ajaa. Suomi suomalaisille, niin kuin sinä Pätkä aina hyvin sanot. Mm. Jaha. Mutta Pekka. Asiahan ei minulle tietenkään kuulu, mutta katsopa hieman tarkemmin sitä kangasta. No mutta mikäpä tässä, hyvin niin arjelainen ruumiinrakenne on hällä. Niin onhan se isänmaallinen näky, täytyy myöntää. Mutta nyt tehdään niin. Pekka, me otamme 350 metriä tätä valkoista kangasta ja sitten me tarvitsemme ompelijan. Eikä tarvitse olla edes kauhean hyvä, kun mehän käytämme Pekka näitä lähinnä pimeässä. Pätkä, sinähän on nero. Minäpä tiedän. Kaupunkille on justi avattu uusi ompelimo. Justina kertoo, että se on kova liikka tekemään töitä tämä uusi ompelija täällä. Ai jaha. Ja mikä on neidin nimi, että tunnenko, jos saisi vaikka kaverialennuksen? No se nimi on kyllä hänellä kaikista paras ja ihan kuulee meikäläisenkin kielelle lirkuttelemaan. Basimah Muhammad. Basimah Muhammad? Basimah Muhammad. Basimah Muhammad. Basimah Muhammad. Asiahan ei minulle tietenkään kuulu, mutta mistä hän on kotoisin? No, jostain Jemenistä kuulemma. Jemenistä? Varmaan taas joku uusi kuntaliitos. No. Minä otan tätä vielä parisen metriä tai pannaan kolme samoin tien. Myös saadaan tästä kuule hieno ryijymä ja makkuukammari seidälle. Voi joku! Eipä sitä joka pojalla olekaan tarmomannia makkarissa. Ainakaan joka yö.